Hei, tällä videolla näet miten toimii PingChat Enterprise Education-tunnuksilla. Eli mennäänpä suoraan asiaan, eli ping.com. Ylälaidasta löytyy keskusteluosio. Ja kuten täältä löytyykin, niin meiltä löytyy tämmöiset hienot kilvet täältä, eli tämä on suojattu, eli henkilökohtaiset ja yrityksen tiedot suojataan tässä keskustelussa. Tämähän tuli ensimmäisenä yrityspuolelle, mutta hyvin pian tämä tuli myös tänne Education-puolelle ja nyt se on käytössä täällä, jos näin haluat. Syyskuun 21. päivä on niin sanottu deadline, milloin tämä tulee oletuksena päälle, mutta jos haluat tämän laittaa nyt päälle, niin jos satut olemaan teidän koulutenaantin ylläpitäjä, niin teepä seuraava. Mene tuollaiseen osoitteeseen, aka.ms turn on bci, ja sieltä sitten hyvin yksinkertaisilla ohjeilla pistetään tota, noin niin, pingi päälle. Mä laitan tuohon learn.microsoft.com linkin alas, mistä voit sitten katsoa vähän li lisää tekstiä kyseisestä aiheesta, jos kiinnostaa. Täältä saa sen päälle, ja täältä saa myös sen pois päältä, jos näin haluat maksimissaan 48 tuntia kestää tuo, että menee päälle kautta pois, mutta ainakin itsellä meni melkein saman tien. Nyt pääset käyttämään Pingin hyviä hakutoimintoja ja ennen kaikkea sinne voi laittaa nyt vähän sitä suojatumpaa dataa, koska kuten kuvasta näkyy, niin henkilökohtaiset ja yrityksen tiedot ja myös tässä tapauksessa koulun tiedot suojataan tässä keskustelussa. Ja eikä siinä vielä kaikki, kuten joku muinoin on sanonut. Jos käytät tuota noin niin etken sivupalkkia, eli tätä pinginappia täältä oikeasta ylälaidasta, niin se suojaus tulee myös tännekin. Eli täällä pystyt sitten säveltämään niin sanotusti vaikka minkälaista tekstiä haluat, pituutta, muotoa, sävyä tai ihan normi chat-osio, miten vaan itse tahdot.